tuonne Sallan työmaalle. Jonkinnäköinen ränni alkaa virittelemään tuommoisesta vaneerista. Ootko muuten miettinyt kumman puolen sä haluat tästä niin sisäpuolella? Se toinen. Tää silleen karkea. No heillä väliin. Hetken, niin se oli vain yksi levy. Se laski tästä sopii kaikki. Pitääs tulla. Siellä näkyykin muita rampeita, muita kaivuvälineitä. Herra mua. Joo. Meillä oli jonkinnäköinen suunnitelmakin laadittu aikaisemmin jo CADillä. Tässä tulee melko simppeli ränni, mitä kauhean haitakkia. Tämä on aika perussysteemi, mutta pitäisi toimia ihan hyvin kuitenkin. Toivon mukaan. Joo. No niin, me aloitetaan liikkaamalla ensin tuo rännin pohjalevy. Tässä on semmonen 153 leveä slice. 2700 pitkä, tai siis 2,7 metriä pitkä kansankielisesti. Ja sitten ruvetaan leikkaamaan noita kylkiä ja muita osia. Niin ne on vähän monimutkaisemman muotoisia, niin niitä joutuu vähän piirustelemaan. Tämä on vain suora neliö kuitenkin. Ei olisi ongelma sinänsä. Täältä pitää muuten vielä ennen sitä liimasta ne raputtaa kaikki helvettiin. Tommoset. Veittelee tai jollakin. Joo, tämmönen ränniprojekti siis tosiaan. Ja Janne on kerännyt kaikennäköistä tarvetta rakennella ja koitan tämän päivän aikana saada tästä tehtyä jonkinnäköinen ränni. Ja alkaa tuo kesä sen verran lähestymään, niin pääsee kohta touhuamaan sitten toin mukaan. Toki Janne vielä ottelee lupia omalle työmaalle. Katsotaanpa mitä tästä tulee. Tuli! Noin. Nyt kun mitataan, tuli se sitten päinkään. Montako pohjalevyä pitää leikata? Rihloja testaa, että istuuko pohjan päälle, näyttäisi menemään vissiin aika hyvin. Se on se 3. rihlä yleensä melkein on suositeltava olla. Nyt on aika lyhkäinen. Mutta sitten toisaalta jos syöttää rauhallisesti, niin ei sitten mitään. Niin, ja tulee se, jos haluaa sen laudittimen tuonne perään, niin se niin on. Sekin vielä. Sitten se alkaa seuraavan palan mittominen. Näitten kulmat kuitenkin ne ei tule olemaan, koska emme me pysty niin millilleen noita kulmia tekemään. Mutta siis niiden kulmat, siis sillä ajatuksella ei ollut, että siksi meillä on varmaan merkannut niitä, kun ne tulee automaattisesti kun tekee näillä leveyksillä. Ne tulee ne mitkä tulee, mutta sehän on se tärkeä mitta on tämä tässä. Tämä pitäisi olla. Nämä kaikki muuthan juustetaan, kunhan tuo kysyy. No niin, väliaikatietoja. Ollaan nyt leikelty tämmösiä aihiopaloja, tai siis osasia ränniin, että siitä tulee no niihin kirjoitettiinkin tuonne ylhäällä näkyy keltaisella tekstillä. Että mikä siihen tulee, niin siinä on syöttöränni on tuossa alhaalla nämä lyhkäisemmät. Ja niiden pohja on tuolla, tosin se ei vielä leikkaa, mutta tässä on tää pääränni, että pohja ja kyljet. Ja nämä kyljet nyt tuli vähän alkuperäisessä suunnitelmien leveämmässä, kun me päätettiin, että me ei leikatakaan semmoista ohutta siivoa pois siitä, mikä oli tarkoitus on. Mutta se on lähinnä esteettinen juttu, niin sen saa unohtaa.
Siinä on pätkä ränniä ja rännin tekijäkin. Miltä se näyttää? No, tuommoinen Ihan paska. varjossa kasvanut. Jännän näköinen, vaan kun on niin korkeat nämä reunat, kun ne on nyt jos miettii sitä minun ränniä, mikä on se puinen, niin tässä on 50 milliä enemmän. Tuon verran about. En tiedä haittaako se. Saapahan laittaa reilusti vettä siihen vertaan, jos haluaa. Pyörii isokin kulteipu pois sieltä. Ei kannata mitään isoja hippuja ottaakaan talteen. Se on vielä niin näkyy, näkyy valoa paistaa tuolta raosta, että sitä ei ole tiivistetty mitenkään, ne ruuvit käytetään vielä auki, kun ne on runkuttaan kiinni. Ja tästä puuttuu, tähän tulee semmonen kulma kulmaosa tuossa näkyy tuolla. Tuleeko tää on vähän silleen ehkoinen ränni, että tähän tulee tuo syöttäränni täältä päältä päin niin tiputtaa tänne tavaran, että se ei tule niin tavallisesti täältä. Niin siinä on tommonen, en tiedä miksi tuossa on se laskuporre, joku tommonen läiskä. No niin, pikkuinen päivitys. Meillä tuli pieni mittavirhe yhdessä kappaleessa, niin joudutaan leikkomaan pohjaa syöttöränniä uudelleen vähän. Mutta ei auta mitään, se on vaan fiksattu. No niin, korjattiin tämä ja jännästi näyttää niin kuin nuo reunat naarasi ja hälyttävästi, mutta ne on itse asiassa nämä, jotka on niin kuin tälleen kuppurilla. Kun ne painaa oikein, niin sitten ne testattiin tuollaisella alumiinitikulla, niin se oli selvästi mutkalla näin, että kun se vaan ruuvattaa, niin kyllä se sitten pitäisi mennä ihan hyvin. Tää on siis syöttökaakalo rännillä ja tästä tipuu suoraan sitten pesuun. Tää on vähän tämmönen erikoinen ratkaisu, mutta eiköhän se toimi. Eli törräytetään tommosta, en tiedä mitä sammasmassa tuo nyt tarkalleen että oli, mutta tuonne ruuvilitosta väliin eipä sitten karkaa mikään sitten välistä. No niin, sitten lyödään tuo reunakin. Joo. Siinä on Janne Ränni. Janne itse tuolla taustalla pakkaili itteensä pois. Tämmönen härveli sitten nyt tuli sitten loppuviimein. Tai no ei se nyt valmis vieläkään ole, mutta tässä tämä kokonaisuus aika. Eli tässä on syöttöränni. Ja tää erikoinen muoto nyt on se, että tähän ajatus ehkä mahdollisesti myöhemmin lisätä semmonen rautainen seulaverkko vielä. Ja tähän tulee nyt, mitä se oli, matto ja 2 riselaa. Ja tuolla vielä työn alla sisällä, niin tuo niin tuonne peräpäähän vielä semmonen yksi oikein hienon kullan talleenottoränni. Nyt se jää vielä kesken. Tuolla se on palasina vielä. Mutta se melkein yhdessä päivässä näköjään ränni tulee.
jos ei lasketa tavaroiden hakua. Mutta tämmönen projektihomma tänne. Ja siinä ruvetaan lyömään homma kassaan ja lopettelemaan. Toivottavasti nähdään tämä ränni toiminnassakin vielä tänä vuonna jossain välissä. Niin tulee hyvä. Katsotaan.